Morjens, tervetuloa taas pitkästä aikaa tänne Lara Croftin maailmaan ja tänne taas Let's Playin pariin. Ja tällä kertaa, tai viimeksi me jätin tota tänne Mountain Baseen. Jätin ihmettä tänne Baseen ja tota, mun täytyy kyllä myöntää, että mä en enää muista tästä juurikaan mitään, kun toissa mulla käy vähän silleen hassusti, että kun olisiko tää jossain tulta? Että tota, nyt ainakin tästä tuli pikkasen pelottavin paikka juuri tässä. Hetkä, nyt tekee sitä. Okei, näitä toimii. Niin, tota, sit on pikkusen aika, kun mä viimeksi pelannut tätä näin, niin tota, voi olla, että tuulee snadit kuumutukset. Tää ei ollut mikään maailman niin kuin yksinkertaisin paikka. Kato, saanko tosta tuulta? Ei. No, siellä on semmonen liian, tää on tommonen niin kuin tämä. Fire ignited to ignite the subjects. No joo, mennään eteenpäin vaan. No tosta kyllä saisi periaatteessa, jos se räjäyttäis, mutta näh, antaa olla. Niin tota, täytyy myöntää, mä en noi. Just sitä meinasin. Ei vähän aikaa tässä pelannut. Oi, tostahan saa. Niin, ei enää muista yhtään, mistä noin vihoista tulee. Eli tästä tuli pikkusen taas pelottavampi peli. Ja kun mä en tykkää yhtään tommoista niinku jumpscareista. Toi oli periaatteessa jumpscare. Kyllä mä vähän säikähin, mä myönnän sen. Niin. Nyt ehkä pitäisi tulla pikkusen tai parempi katsomusfiilis, en tiiä. Sen näkee sitten taas tossa vähän myöhemmin. Täällä ei ollut vissiin enää mitään, joo. Sitten mennään vaan eteenpäin. Eli tuo ylhäällä olisi ollut jotain bannereita. Koska niitä bannerit mä hunttaan, niistä saa tota niin expaa ja sitten jo kaikki bannerit on rikottu, niin sit siitä tulee ei tuo ihan achievementti, mutta siitä jotain kivaa, mutta eipä näytä olevan. Mä en tiedä päin vaan. Dyypi. Ja hetkinen, mitenkäs tää meni? Quick time events, jei! Ja se oli siinä. Hetkinen, tossa on banneri kans. Knight, muistin oikein. Koska mä joskus oon huuntanut näitä kaikkia bannereita, niin se on joskus. Ja päästään tää konehuoneeseen, mistä ei tuu yhtikäs mitään aikaiseksi. Koska täällä ei ole sähköä, tää on ihan rikki tää paikka. Ja kattokaa noita mittareiden grafiikoja, aivan mahtavia. Alex, are you there? Yeah. The console's a wreck. Damn it. Well, unless you see a Radio Shack around, you're gonna have to patch it manually through the maintenance panel. Okay, that sounds simple enough. Yeah, well, you're gonna have to find it first. On those old towers, they installed those panels high up. I mean, way high up. Sinne siis. Climbing again. Great. Älä valita vaan, pidä sä seikkailuna. Yksikin aikoo virheä saat tuolla. Oi vitsi. Of them are dead. This is for the best. I watched from the cliffs as their makeshift boat was tossed and turned by the storms. The clouds look like a hand upon the water, desperately clawing at their doomed boat. None survived the wrath of the storm. I observed it carefully. The storm was localized and sudden. And just as suddenly, it was gone. And this is the most interesting detail. It didn't seem random. I sensed emotion, something deliberate. I don't know what's happening on this island, not yet. But if I ever hope to escape, I must understand this phenomenon. Now my real work begins. Joo, elikkä ne Matiaksen porukat yritti lähteä pakoon ja pom pom pom, kaikki kuoli siellä.
kun ne meni paatilla. Paatilla sinne. Okei, tosta tulee toi. Täytyy katsoa, mitä nää päin menee, mutta ota. Hyvä Lara, teepä, otappa siitä kiinni. On muuten pikkusen kuumat putket meinaas. Tässä ei tarvitse mitään tehdä, pitää vaan painaa tuplaveet eteenpäin. Onpa hankalaa. This game, oh man! I feel like playing this parts. Joo, ei se mitään. Toisin kuin esimerkiksi Metal Gear, niinku... Metal Gear Solid 4, missä on se loppukohtaus kertoo, se on fucking... mikroaaltouunissa, niin se on ihan toistoluokkaa taas se. Kannattaa meinaa, se kannattaa muuten pelata ja kokeilla se kohta. Se on niinku, se on oikee semmonen niinku... Miten niin muka lumi ei oo normaali? Jos sä oot tarpeeksi korkealla, niin lämpötila laskeutuu niin paljon, että siitä aika vedestä tulee lunta. Et sä koskaan ollu hei missään niinku muualla kuin Englannissa, häh? Noh, käytetään campsitea, niin saadaan sekin sinne pois. Skill pointti jäljellä. Katsotaan mitäs meillä on täällä, mä enää yhtään muista. Toi ei ainakaan. No toi ehkä, mutta me. Noin mä oon ottanut. Tier 2. No periaatteessa toi voisi olla ihan hyvä. Toivottavasti mitä muut meillä on siellä valittavina. No ei mitään muuta. Täälläkin on vaan yksi. Cleveri Deaton Rocks. Aha. No ehkä mä otan sen toinen niin tämän. Master. Tydy. Let's menti. Ja sit mä lähdetään kohti sitä radiomastoa, koska meidän pitää saada yhteys ulkomaailmaan. Aha, moi. Ja quick time event teidän... Jaha, Lara, miksi olit asennessa? How many are there? Au! Mihin se meni? Nosta pääs. Vieläkö niitä tulee? Joo, kyllä mulla on niinku aika koko päivä. Ei oo. Okay. Sit luutataan. Dup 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 dup. Hah? Au! Okei, okay, sitten, joo. Tuleeks vielä porukkaa? No mihin se jää se yks äijä? Siinä. Au! On mul vähän... Ai saatan ruostes tää pelaaminen. Noin, kuolihan se. Onks vie joku? Joo. Joo, pikkusen on ruostes tää ammuskeltas. Meinaa, pitää kun mä... pelasin tätä ekaa kertaa läpi, niin... Mä pelasin tätä niin nopeasti tai niin hyvällä tahdilla, että mä pystyin niinku periaatteessa vaan... Ei jumalakaan. Kuolkaa. Niin pelasin niin hyvällä tahdilla, että mä pystyin koko ajan niinku mun skilliparani sen verran, mä pystyin niinku vetämään headshotteja tällä aika hyvin tällä nuolalla, mutta nyt tulee pikkusen tommoista hätiköintiä ja rävellystä, mutta ei se mitään. Harus tekee taas mestarin. Ja opitellaan taas vaihteeksi mutta. Tai vanhaa, miten haluan sanoa. Pystytkö tohon muuten hyppää? Onks kokeilla? Ei. Pyy. No, eipä sitten.
Hei! Aa, niin tosta tonne, no eihän sen tos... No, antaa olla. Alright, sitten. Noin. Vieläkö tulee vihollisia? No. Joo, kyllä tää niinku löytyy, kattokaa kaikenlaista. Kivaa. Ja nyt on aika se niinku... Au! Sehän tyhmä! Tuu tänne meikään se suoraan suden suuhun. Äijähän dumbo. Joo, niin on. Tulkaa hakemaan. Oh god. Tätä myös pelkäsin. Aa! Tätä myös pelkäsin. Tää on... Taas on yksi bossikohtaus. Enemmän tai vähemmän. Ei, jumanka! Miten se ottaa vahinko, kun ei tulisi ollut tuohon? Tulepa nyt siellä. Joo. Nostele vaan päätäs kohta, se kuolis. Ei helekkari, ihan oikeesti. No, nosta nyt se pääs niin, että mä saan sen tapettua. Kiitos. Joo, etenkö me pudottaudutaan tosta alas tosta kielekieltä, niin se alkaa se kohta. Mä käyn tsekkaan, onks tää mitään enää järkevää tai tarvittavaa. Over the years, there have been other survivors, but I've avoided them. And if they got in my way, I was not merciful. But now I know I need others. In order to move forward, I must fully control this island. So I will gather a small group of loyal followers. They must understand power and the need to organize. But more importantly, they cannot hesitate to kill or use violence. It will be part of their life here. They will need structure and purpose and work. But when this island is mine, I will discover the true secret of the storms. Joo. Elikkä... Ei oo ihan kaikki himas tälläkään äijällä, mutta eipä se mitään. Mä aloittanutkaan mitään muuta. Katsotaan mitenkäs meidän asevarasto. Pääriä on meillä ihan hyvin joo. Tossa on aika hyvin panoksia. No, eikö mennä sitten vaan taistelmaan sinne. Out of the way, she's mine. Joo. Mistä mä saisin nyt openingin? Perhana meni ohi. Ai. Miten mä otan niin... Vastaa. Noin. Me saatiin vielä body partseja, kun tota niin... Noin tota niin noin weapon partseja tohon... Boviin. Pitäis löytyy vielä toinen puolikas, niin sit meillä olisi koko... setti koossa, saatais sit päivitys siihen.
Ja ei se ollutkaan se niin hankala taistelu kuin mä luulin. Muistin vaan, että se olisi paljon hankalampi kuin mä... Se jää mukavasti kiertopeli taas vaihteeksi, että me ei täytyy tehdä, joten tämäkin oli aika no-braineri. Loppujen lopuksi. Tai muistaakseni oli jotain. Vihollisia kyllä, uskottaa älä, mutta... Olisiko täällä ollut mitään muuta? Body partsia vähän. Tuossa olisi toi, mikä tavista vielä. No, eteenpäin kauan. Kohti toweria. Onko se niinku joku Sauronin toweri vai mikä se sitten on? En tiiä. Tosin en oo kyllä nähnyt Lord of the Ringsääkään, että... Ja multa just lähti 20 subscriberia samantien. Oi voi, oi voi. Hei, toi saa poltettua. Tuon mä käyn hakeen. Joo, mulla on aika paljon leffoja, mitä mun pitäis kattoo oikeestikin, mutta en mä tiiä. Ei oo vaan silleen niinku... Niin paljon jaksanut. Oh, slow motion! Noni. Niin, ei oo hirveesti... En mä tiiä. Pitäis jossain vaiheessa kattoo yrittää mielenkiinnolla. Mä yritin kattoo sitä Lord of the Rings 1, mutta mä nukahin siinä siinä aikana, niin mä olin, että no, antaa olla. Hetken, miten sitä pudottautuu? Noin. Niin. Olin, että no joo. Hobbitit mä oon kyllä nähnyt, mikä on vähän sinänsä hassua, mutta... teknisesti se on vissiin oikea järjestys, kaikilla Hobbitista tulevasta The Lord of the Rings, mutta... Täällä pitää vissiin jatkaa, vaikka katsotaan täällä. Eikö tonne pitää jatkaa? No, sit mä käyn kattomia siellä. Onks täällä mitään? Aa, täällä on arkku. Jee! Tää on tämmönen, missä on taas joku isine. Some kind of soldier's identity tags. I don't recognize the kanji. Were these used in World War II? Onks mitä jännää? Ei tuu mitään bonuspisteitä. Vaan mentiin. Tätä ei pääse minnekään. Sitten vaan eti... Ei, onks toi banneri tuottuis? Ei. Näyttihän siltä, että se niinku... On silleen, tuhoa minut, tee minulle jotain. Ei ollut semmonen. Se ei ollut propaganda-banneri. Ah, uusi campsite. Cool. Käytä sitä. Mä käytän. Ei katkaan, onks tossa hieno kirja. Plan is taking shape in my mind. In order to unlock the power of this island, I first need to understand what has happened here. I need time and room to study this place. There are many mysteries here. Foremost of which, the ruins of an ancient Japanese empire and a mysterious queen. It all started with her. Indeed, he does. I don't know. Onks tää puhumaan nyt itselle? Ei. Sitten mennään pois. Nyt on fast travelaaminenkin avattu. Tai ainakin pystyy tässä paikassa fast travelaamaan jonnekin. Ja hop. Kaveri on suht hyvä niinku vetämään näillä, eikö? Suht nopeasti meni kyllä ylös, täytyy myöntää. Mistä puolet? Ah, tästä puolet. Okay. Here goes. Joo. Hienot maisemat kyllä ainakin. Korkealainen hienot maisemat yleensä. Tiesin puolelle. Oho. Joo. Joo. Pitäis vielä ylhäämässä Lara niinku päästä. Hyvä. Mä ymmärrän, tää niinku vaihtaa kutskeneestä normaaliin peliin ja pelistä kutskeneen. Mä niinku... Miksi se voi pelkästään olla kutskeneen tai pelkästään peliä? Esimerkiksi nytkin mä oon kutskenessa.
Miks mä voisin mennä alaspäin? No piti, mikä mulla on niin ylöspäin. Tietenkin mä ymmärrän, että se yrittää luoda sitä niin kuin tavallaan tunnelmaa, että pääsee enemmän peliin sisään, mut en mä tiedä, musta se on ehkä häiritsevämpää. Kiva musiikki kyllä. Siitä tykkää. Se on pitkä matka alas, jos kuule lipautat yhden käden siitä. On muuten hyvin tehty tornet, siinä on niinku ei oo oikea puolella ollenkaan niinku tommosia. Täytyy kyllä sanoa, että varmaan Laran kohdalla mä jättäisin kyllä tekemättä. Koska toi ei näytä kovin turvalliselta. Enkä mä mitään hajua, miten se pääsee alas tuolta, mutta sepä ei oo meidän ongelma. Että jos mä äsken musiikin tulee mieleen XCOMi. Siis Enemy Unknown. Hieno peli, kannattaa pelata. Lara! I'm at the panel. Okay. The tower should boost the signal from the transmitter. Okay. Alright, find the emergency channel. And get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS. Hey. Sitten ollaan hakkereita. We got everything crossed for you down here, LC. Thank you. Nyt tulee taas meidän vuoro. Move left or right to... millä mä tota niin... No? Nonni! Sit päästiin sinne. Näin kävi tää homma. Noniin. Sitten vaan tekemään signaalia lentokoneelle, päästään pois tästä paikasta. Noniin. Mä tosta joku kahana tänkin tehnyt tämmösen hienon roopin tänne. Mikä meni poikki? Indeed. Näyttääpä jääneeltä paikalta. Fuel tanks. Fuel tanks. Tekana kannattaako sitä ympäristössä mitään jännää, koska aina voi löytyä. Ihmiset, aina kun te pelatte seikkailla pelejä, niin tutkikaa ympäristö. Sieltä voi löytyä oikeesti niinkun uusia esineitä, aseita tai expaa tai ihan mitä tahansa. Nonni, nyt mulla on Fire Strikerkin. Hienoa. Mulla on niinku periaatteessa oma mä en tarvi enää ulkosta lähdettä, kun mä voin painaa vaan tolleen, puff, meni päälle. Mitä vaan ottaa aseen esiin, että mä haluan sen kiinni.
Mutta näin tää homma toimii. Otetaan se päälle, niin se on kivempi. Ja tota... Onks tää vielä muuta? Ops. Tossa on joku kuollu äijä, sitten saa yhtään mitään. Toltakaa. Uiii, tää on kiva loikki tälle. Mä ymmärrän, miten tää loikki tälle. Olisiko tää glitsa jonnekin? Olisiko glitsa? Ehkä me ei haluta glitsaa, koska sit jos me joudutaan jonnekin takaisinpäin, niin sitten ei kyllä hauskaa kenelläkään. Ei kai muuta kuin... Mä olisin kyllä ottanut Lara sen toisella puolella, jos mä olisin ollut sinä, mutta... No joo. Siinähän se. Crap. Sieltä se tuli. Ja sinne se... Slaidataan. Näin, muistin oikein. Tuossa kävi taas quick time eventti, missä piti niinkun... Painaa ehtä, kun tulee tohon loppuun. Mikä on sinänsä hyvä, silloin tota niin pysyy vähän hereillä tolleen, että... Vähän niinku siinä aikaisemmin, kun mä joskus laitoin sen glitsivideon, niin siinä on kans se, että pitää niinku painaa ehtä uudestaan, jos se haluaa, että Lara putoo. Periaatteessa ei jees, mutta en mä oikein tiiä. Current location, Cliffside Village. The pilot. I have to get to him. Joo, ei se mihinkään karka. Kaataan tekenä vähän maisemia, look at them! Siinä se menee. Sinne se meni. Hienot maisemat. Kieltämättä. Mä en tiedä, miten ne on saanut asutettua tänne noin henkilöt, mutta no joo, ei kai siinä. Toisaalta mistä minä tiedän? Hei, mä en painu tätä nappulaa, voit sä mennä oikeesti kotiis. Hops. Teikö taas mentäis? Taas tulee tästä toi merenpainetta vastaava musiikki. Joo. Nyt mä Lara sanoin sitten tuomaan kaikkien kodin yhdellä kertaa, eikä ole edes hankalaa. Good job! Nonne, olisiko se nyt vihdoin jo ohi? Hyvä Lara, sä et pelastanut sitä miestä. Good job. Ei tuo nyt sieltä pääse. Noin. Ei oo se vaikeampaa. Sä et pystynyt pelastamaan sitä miestä, voi herra jästäs. No, ei se mitään. Tarina olisi muuten liian helppo, jos olisi mennyt just niin kuin mä sanon. Mutta ei mennyt. Joo, ei sen puoleen. Tota tää täältä. Poltetaan tosta saada vähän lisää. Vitsi, kun nää pitää painaa pohjaasti. No. Tiet saadaan vähän. Jei! Onks tästä nuolta täynnä? Mut onko tuolla? Tuosta itse ole ääni. Ops. Hyvä. Ylöspäin vaan. Ohohohoho. Come to papa.
No, 40 tuommoista. Mä niinku ymmärrän, tommonen hillity kokoinen laatikko, josta tulee 40. Miksi? Niin tos vaikka niinku uusi osi tohon niinku boviin tai vähän enemmän, vaikka 200kin. 40. Justis. Tostakin sais tommosen. Joku ei saa itse saiskaan. Joo, valehtelen. Campside! Hei! I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane. Niin. It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation. Joo, älä huoli, kyllä sä ymmärrät sen kohtapuoliin, tai sitten kun peli edetessä. Se kyllä kerrotaan pelaajalle, jos ei muuta. Lara! What the hell happened? The storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane. Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe. Joo, ei mitään ongelmaa. Hienoa, kun tuuli tulee tolle niinku vuoren läpi. No joo. Hei, mä sitten leveli. Jee. Siinä marjapensas. Onpa hyvinkin. Ja siellä on... Salvage. Tyypi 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 tyy. Hei, mun hiirillä ei alkanut katoimasta. Se vaan... Joo, niin on. Ootte te kyllä huonoja ampuja, oikeesti. Mä olin niinku juman kautta tossa noin niinku... Roikuin tossa jutun, ettekä saanut mua alan, oi herra jestas. Musta kyllä tuntuu, että noin on oikeesti vaan huonoja pahiksia. Eikä mä oon niin hyvä. Ai saatan. Au! Kuholin, toi oli yhtä kivaa. Mä olisin voinut kyllä dotkeessa, mä en vaan hokannut sitä tarpeeksi aikaisin. Saanko taas uudestaan? Jee, yeah, new gear acquired. Tiun! Sinne meni. Et jumalakaata heittää niin. No, kuolet sä! No niin, kuolihan se. Sitten vielä kun saadaan hyvä oppa. Noin, headshotti. Sitten vielä toinen jostain. Noin. Vieläkö tulee porukkaa? Nää. But there must be a way down. Jees. Joo, älä huolikin päästä ulos ja ylös ja ylös ja ulos. Mä oon aika näin tutkitaan paikka, koska täältä voi löytyä esimerkiksi juuri tämmösen. Salvage. Jee. Hops. Joo, mä ymmärsin miten tää Ropauri toimii. Kiitos paljon. Hopsan saa. Siihen muistaakseni pystyy suoraan vaan hyppäämään. Katsotaan. Joo. Otetaan noista naruista kiinni. Sit vähän lisää salvakee. Pystyykään tonne menemään? Vai... No, katsotaan. Toivottavasti meidän pitää rikkoa nämä kaikki paikat sinne B. Sitä yhtään kivaa. No, ei oo vaan mitään. Tää on Tomb Raider, eikä mua haittaa. Siis Lara Croft on siitä maailman huonon arkeologista, että se tuhoaa kaikki paikat, missä se käy. Ja sitä pitää ne artvi itellä, eikä vie minnekään museoa esimerkiksi. The worst archaeologist ever. No,
No, eipä se mitään, ei oo meidän huolenaihe. That looks like a good spot to hook into. Ihanaa. Samalla on toi tuolla. Laskat niinku, ei voi olla kahta samaa aikaa. Ei ymmärrä miksi. Ei vaan ymmärrä. Mutta Päti sanoi, että hei, toi on laitonta. Ota se pois. Sitten palaa sen pois. Hei, tuo on nuoli. Onks meidän nuolissa pulaa? Ei oo. Ufu. Onks mistään muusta pulaa? Eipä oikeastaan. Päästään vihdoin vähän eteenpäin. Tai no ollaan päästä koko ajan eteenpäin, mutta näistä ovista kautta eteenpäin. Fum. Kurtman is a mountain village. Fium. Noni, siinähän me tultiin suoraan tuon luokse. One moment they were fine, the next, there was this storm, it came out of nowhere. It's not your fault, Lara. I called them here, Roth. Hey, find another way. Mayday, mayday, co-pilot Jessup of Air Force 1-7-7-8. Hello? Hello? Can you hear me? Got badly hurt when I landed and needed a grenade. Is anyone there? Captain Jessup, do you read? I've deployed a smoke signal, please respond. Damn it, he can't hear me. I have to get to him. No. His signal's just over there. We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam. I can't just leave him out there alone. I need to get to him. Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. Toi ilme vaan kertoo ton kaiken. I know about sacrifices. No. You know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you. I can't choose to let him die, Roth. Avaatko sä koskaan silmiä yhtään sen enempää? Näkeekö sä noin silmiä mitään? Noniin, siellä sä oot. Pysyä puhumaan tolle. Ei pysty. Look, Lara, if you insist on doing this, don't take your time. I'm sorry, Roth, but I can't just leave him out there alone. Mä en tiedäkään noin pystyy puhumaan. Tai mä en oo vissi vaan ymmärtänyt, niin pystyy puhumaan. Enää hirveesti mä en puhu niitten jakaa, kun tässä ei hirveesti ihmisiä niinkun... Siis sit kun se tavallaan niinku päästään peliin, niin tässä ei hirveesti ole ihmisiä, jotka puhua tolleen niinku interaktiivisesti. Puff. Sit mentiin. This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. I'm gonna head down and join the others at the plane. You keep checking these ruins. Yeah. Näin tää homma käy. Sori, se oli vaan niin semmonen stealth momentti, niin mä ajattelin. Anyone out there? Huh? I'm here, Reyes. What's your situation? We followed a group of men to some kind of city. This place is insane, Roth. What the hell are they doing here? I don't know, but I don't think I want to know. Ooh. Any sign of Sam or Whitman? Nothing yet. Are you with Lara? Yes. We'll be heading down the mountain soon to meet up with you. Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open.